Vihdoinkin oli käsillä suuri päivä, jolloin kreivi Max palasi kotiin Possiin, mutta Sissin veljet Konrad ja Kyle ovat lähteneet vuorille poimimaan lahjaa isälleen. Sinun täytyy kiirehtiä sinne ennen kuin kreivi tulee. Hyppää lammikon yli vettä hipaisematta. Voidaksesi hypätä lammikon yli, sinun on pidettävä oikealle osoittava nuolta ja välinäppäintä alhaalla. Aidat ovat tielläsi, hyppää niiden yli. Varo savilätäkkää. Päästäksesi häkin läpi, sinun on kumarruttava. Paina oikealle osoittava nuolta ja ohjausnäppäintä. Sinun on poivittava kaikki edellävaiskukat saadaksesi portin alas. Jos haluat juosta, pidät vain alhaalla Alt-näppäintä ja painat joko oikealle tai vasemmalle osoittavaa nuolta. Työnnä kivet tieltä painamalla vaihtonäppäintä. Silloin toimii tämän jakson salainen kikka. Käyttääksesi varastoa aloita painamalla vuoronäppäintä. Käytä sitten nuolia poimiaksesi ne tavarat, joita haluat käyttää. Sitten painat taas vuoronäppäintä lähteäksesi varastosta. Jotkut ympärillesi olevat tavarat, kuten esimerkiksi vivut, voit aktivoida. Kokeile salaista kikkaasi. Kiipeä ylös vuoren rinnettä päästäksesi huipulle. Tukkivatko lampaat tien? Vai niin? Mutta muutamia voit siirtää sivuun. Kokeile salaista kikkaasi.
Vuorella on susia. Käytä salaista kikkaasi auttaaksesi Gustav-paimenta saamaan lampaat ajoissa aitauksensa. Kiitos, Elisabeth-neiti. Konrad ja Kyle tarvitsevat apuasi. On aika näyttää, mikä taitava kiipeilijä sinä olet. Oho, läheltä piti. Nyt mennään kaikki kotiin juhlimaan. Sissi Parka. Hän on rakastunut prinssi Fransiin, mutta keisarinna on pakottanut tämän lähtemään pois. Aika kuluu niin hitaasti sen jälkeen, kun Frans lähti. Niinpä Sissi päättää lähteä tapaamaan häntä salaa Tirolin Innsbruckiin. Matkusta tapaamaan Fransia ja käytä ohjausnäppäintä tehdäksesi intianin kikan, jonka opetin sinulle. Vältä vieriviä kiviä hyppäämällä niiden yli. Poimi edelvaiskukat, että saat portin alas. Fransilla on kovin ikävä Sissiä, mutta hänen suureksi yllätyksekseen Sissi tulee hänen luokseen Innsbruckiin. Mikä onni! He päättävät tehdä kävelyretken vuorelle. Vuoren seinämä ei ole turvallinen. Jos pysähdyt liian pitkäksi aikaa, voi jalkasi livetä ja voit pudota. Kiipeä nopeasti. Jään alla voi olla halkeamia. Kävele varovasti.
Sissi ja Frans joutuvat keskelle lumimyrskyä. Sissi, kuuletko minua? Varo jäätä. Voit pudota siitä. Tämän kallion huipulla on lammasaitaus, mutta varo lumivyöryä. Pää pystyyn. Uupumaisillaan pääsi Frans lopulta lammasaitaukseen, jossa hän ja Sissi voisivat toipua. Sissi, minä rakastan sinua. Sinun on mentävä riessä alas vuorelta. Ole varovainen, et voi kiivetä takaisin etkä pysähtyä. Varo esteitä. Lopultakin he ovat selviytyneet. Jäätyneen järven rannalla Frans pyytää Sissiä vaimokseen. Heillä on kaikki, mistä he ovat koskaan voineet unelmoida. Takaisin Wieniin. Fransia pakotetaan menemään naimisiin Helenan kanssa. Sissi on epätoivoinen, mutta Karl saapuu Possiin mukanaan kirje veljeltään. Sissi, haluan sinun tietävän, että sydämeni kuuluu sinulle. Minä rakastan sinua enkä koskaan ketään muuta. Velvollisuuteni kruununperillisenä pakottaa minut menemään naimisiin Helenan kanssa. Sydämeni särkyy. Minä en kestä olla erossa sinusta, etten saa ikinä tavata sinua. Minä rakastan sinua, Sissi, ikuisesti. Frans rakastaa häntä. Sissi matkustaa välittömästi Wieniin Karlin kanssa. Ehkä se ei ole liian myöhäistä. Keisarin husarit ovat saaneet käskyn pidättää sinut. Pysy piilossa. Silta ei kestä. Älä pysähdy yhteen paikkaan liian kauaksi aikaa, sillä silloin alas. Jos katsot, kuinka lankut liikkuvat, tiedät milloin voit mennä. Itävallassa riehuva myrsky saa aikaan tulvan, joka hävittää maaseutua. Sissi huomaa nuoren tytön, joka on painut erään talon katolle. Rohkeasti hän rientää sinne auttamaan, vaikka tämä voi merkitä, että hän tulee liian myöhään linnaan. Anita istuu kotinsa katolla. Ohjaa veneesi hänen luokseen vahingoittamatta sitä.
Käy levähtämässä ilmatilassa, jos aiot selvitä pintaan ja päästä Anitan luo. Sissi pelastaa Anitan, mutta aika on vähissä. Nopeasti Wieniin. Sissin ja Karlin on pidettävä kiirettä ehtiäkseen Schönbrunnin linnaan ennen kuin se on liian myöhäistä. Husarit ovat vartiossa. Mitä hyvänsä teetkin, älä näyttäydy heille. Ennen kuin menet juhlaan, sinun on pukeuduttava kuin oikea prinsessa. Etsi puku, kaulanauha, kengät, päivänvarjo ja käsineet, jotka on piilotettu huoneeseen. Neiti Elisabeth von Wittelsbach! Eikö hän olekin kaunis? Oi, miten kaunis hän Hän on onkaan. ihastuttava. Untako tämä on vai? Kyllä se on unta. Sissi muuttaa asumaan linnaan ja Tommi on tullut mukaan Wieniin piilotettuna hänen matkatavaroihinsa. Mutta valtavassa Schönbrunnin linnassa ei ole helppo kulkea, etenkin jos on tullut sisään luvatta. Tommi on kuitenkin sattumalta löytänyt linnan alla olevat käytävät, joita hän ehkä voi käyttää päästäkseen uuden prinsessan huoneeseen. Aktivoi vipu käyttämällä sellaista kikkaasi, niin portti avautuu. Ulottuaksesi vipuun sinun on mentävä sisään piilo-ovesta. Tutki ympäristöä löytäksesi sen. Oikealla oleva ovi on lukossa. Jos tulet paalun lähelle, voit kiivetä koko matkan avaimen luo. Jos Helena näkee sinut, hän tekee hälytyksen. Piiloudu verhojen taakse ja liiku vain silloin, kun hän kääntää selkänsä.
Jos poimit kaikki sulat, löydät ulospääsytien, mutta varo Sotternikia. Timon on hyvin aggressiivinen. Yritä lukita se sisään, jotta käytävä vapautuisi. Pidä huoli siitä, ettei kukaan näe sinua. Hyppää pian, ellet halua, että kreivi Arkas ottaa sinut. Sinun on päästävä eroon Sotternikista, jotta pääsisit uloskäynnin luo. Tommi on vihdoinkin onnistunut ravistamaan Sotternikin apurit kintereiltään ja pääsemään ulos salaisista käytävistä. Vihdoinkin hän voi yllättää Sissin ja Karlin lyhyellä visiitillä. Heillähän on niin paljon puhumista. Kaasuräjähdys vapisuttaa Weifel-kaivosta samana päivänä, kun Sissin on tarkoitus tavata Franz linnassa. Keisarinna lähettää poikansa kaivokseen auttamaan kaivostyöläisiä, jotka ovat jääneet vangiksi tunneleihin. Sissi jää linnaan. Varo putoavia kiviä. Käytä salaista kikkaasi siirtääksesi parrua ja varo kärryä. Varo kattoa, se voi luhistua.
Älä unohda käyttää salaista kikkaasi parruun siirtämiseen. Ensi kerralla selviät paremmin. Savessa makavat lankut eivät ole turvallisia. Äläs pysähdy liian pitkäksi aikaa, sillä silloin voit vajota. Ensi kerralla selviät paremmin. Kerää kaikki kaivostyöläiset, joka iikka, rohkeutta. Pidä kiirettä! On vielä pelastettava muutamia kaivostyöläisiä. Ole varovainen, Frans. Sinun on selvittävä kaikista eteesi ilmestyvistä esteistä. Tässä sinun on hypättävä ja käytettävä tikapuita. Varo, ettet putoa. Ensi kerralla selviät paremmin.
Melkein perillä, mutta ole varovainen. Jotkut tasanteet voivat mennä kahtia. Ensi kerralla selviä paremmin. Uupuneena onnistuvat Franz ja hänen toverinsa Pikku Joe lopulta pääsemään kaivoksesta. Franzilla on päässään vain yksi ajatus: tavata taas rakas sissinsä. Keisarina Sofia on antanut määräyksen, että Ida Ferenci on päästettävä vapaaksi, mutta raatiherra Schotternik on teljennyt hänet kammottavaan Schragenborgen linnaan. Sissin on vapautettava hänet niin pian kuin mahdollista estääkseen sodan Itävallan ja Unkarin välillä. Mutta ensin hänen on päästävä sisälle linnaan, josta kukaan ei ole onnistunut pakenemaan hengissä. Varo, etteivät vartijat huomaa sinua. Muista, vartijat eivät saa huomata sinua. Vartijat eivät voi nähdä sinua, jos olet varjossa. Piiloudu heti, kun he katsovat sinun päin. Et saa herättää arkasia. Kulje varovasti. Vapauta Iida niin, etteivät vartijat näe sinua.
Sissi ja hänen ystävänsä päästivät Iidan sellistä, mutta vankilan johtaja teki hälytyksen ja koko linna muuttui valtavaksi ansaksi. Niin vähällä onnistua ja kuitenkin niin kaukana siitä. Mutta seinät näyttävän tulevat yhä lähemmäksi. Kiipeä nopeasti! Katso tarkasti keihäitä. Ne liikkuvat tietyllä tavalla. Sinä pääset kyllä läpi. Ensi kerralla selviät paremmin. Nämä kivenjärkeleet voivat murskata sinut. Hyppää tieltä ennen kuin ne tulevat. Nämä katokset voisivat mainiosti toimia trampoliinina, vai mitä? Jos putoat alas säkkiin, sinut otetaan vangiksi. Ensi kerralla selviät paremmin. Ota vaan varovasti, niin hyvin menee.
Hyi kun kamalaa, me lähdetään täältä. On hyppykilpailun aika. Sissi ja Tempest ovat tarpeeksi hyviä voittaakseen, mutta Jotternikin vakoilijat ovat saaneet määräyksen auttaa Arkasia tekemään vilppiä. Sinun on nopeasti hypättävä kaikkien esteiden yli, mutta ole varovainen. Jotternikin apurit ovat minuuttaneet jotakin niistä. Sissi pääsee askeleen lähemmäksi Viinin kilpailun voittoa. Pane töpinäksi, Shadow. Etsi roistot ja pelota heidät tiehensä. Sinun vuorosi, Sissi. Ratsasta niin nopeasti kuin suinkin voit. Pian, Tommi. Pane lumipallo putoamaan ennen kuin Sissi tulee. Sinun vuorosi, Sissi. Ratsasta niin nopeasti kuin suinkin voit. Pane töpinäksi, Tommi. Jotternikin apurit ovat poistuneet hetkeksi. Käytä heidän poissaolonsa ansojen vaarattomaksi tekemiseen.
Sinun vuorosi, Sissi. Ratsasta niin nopeasti kuin voit. Tällä kertaa kaikki on tässä, Tommi. Pidä kiirettä. Olet melkein valmis, Sissi. Pidä kiirettä, laukkaa nopeammin kuin naamioitu ratsastaja, niin voitat. Ensi kerralla selviät paremmin. Sissi on tehnyt tyhjäksi Sottennikin suunnitelmat ja voittaa Viinin kuuluisan hyppykilpailun. Keisarinna on vihdoinkin alkanut hyväksyä Sissin Fransin sydämen valituksi. Lahjoitettuaan 10 000 florinin suuruisen palkintosumman Viinin orpokodille julkaisivat Frans ja Sissi hääsuunnitelmansa. Helena on suunniltaan epätoivosta.